Neljäs lähtö käynnistää Toto 64. Se on ryhmäajolaimen veriselle tammoille 3100 metriä. Tamma, tähti, Suomen ennätys koe, Suomen ennätys 17.4, joten 17.3 riittää tuohon 1000 € Suomen ennätys bonukseen. Lähtöauto liikkeellä, starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. 4 3 Paris laukkaa lähtöön. 3 Loul oli hakee kärkipaikkaa. 2 Lödis Magis Best on sisäisellä puolella ja pystyy pitämään tuon johtopaikan. Ulkoalla tai kuitenkin 6 Bosses Lili ja Bosses Lili kärkipaikalle. Neljäntenä kaarteessa 1 Ranch Kelly, viime vuoden hevonen Suomessa. 7 Mountain Cleaver sisärataa seuraavana, takana 4 Golda Paris ja sitten 5 Milstones 15 rataa takajoukossa viimeisenä ja nyt 1 Ranch Kelly etenee toista rataa pitkin kohti numeroa 6 Bosses Lili, joka avaa puolikkaan aikaan 13.5. Ja nyt 1 Ranch Kelly tulee johtavana rinnalle ja havittelemaan kärkipaikkaa ja Antti Teivonen luovuttaa ne Ranch Kellylle suosiolla. Näin kolmas sisällä on 2 Diesemäkis Peste, 4 sisällä 3 Lolo Lee, 5 sisärataa 7 Mountain Cleaver, jonossa mennään, sisärataa seuraavana 4 Golda Paris ja 5 Milstones Vivid on jonon viimeisenä. Ollaan kartumassa etusuoralle ja 1 Ranch Kelly jatkaa kärkipaikalla, 6 Bosses Lili seuraa sitä ja etusuoraa tullaan. Ja Ranch Kellyn tahtiin mennään tässä Suomen ennätyskokeessa, ensimmäinen kierros mennään aikaan 15.0. Pari sekuntia on siis vielä hyvää, tuossa on Suomessa syntyneen Suomen ennätykseen, 2 kierrosta matkaa maaliin. 6 Bosses Lili seuraa johtavaa, 2 LDC Mäkis Peston, 3 sisällä, 4 sisällä, 3 Lolo Lee. 7 Mountain Cleaver sisärataa seuraavana, sitten tulee 4 Golda Paris ja 5 Milstones Vivid jonossa seuraavina, karrutaan takasuoralle ja 1 Ranch Kelly hallitsee lähtöä, takanaan 6 Bosses Lili, 2 LDs Magis Best, 3 sisällä, 4 sisällä, 3 Lolo Lee, takasuoraan mennään ja maili on matkaa maaliin. Viidentenä sisärata jatkaa 7 Mountain Cleaver, 6. 4 Golda Paris ja sisärataa viimeisenä 5 Milstones Vivid. Vauhti on ollut tasaisen hyvän näköistä. 1 Ranch Kelly jatkaa kärkipaikalla, 6 Milstones Vivid seuraista. Ranch Kelly hieman kyselee Hannu Torviselta, että joko mennään, mutta matkaahan on maaliin vielä 1300 metriä. 2 LDs Magis Best on 3. sisällä, 4. sisällä, 3. Lolo Lee, 5. sisällä, 7. Mountain Cleaver ja ollaan kartumassa etusuoralle. Kärkipaikalla jatkaa numero 1 Ranch Kelly ja toinen tonni. Sen nimiin mennään aikaan 14.5, eli hieman alta 15, 2 kierrosta ja viimeinen kierros käynnistyy. Siellä tuli paha laukka numerolle 7 Mountain Cleaver. Hylätään 7 Mountain Cleaver, Santtu Raitala pitkä laukka, hylätty numero 7. Ja 1 Ranch Kelly vain lisää kärkipaikalla vauhtia, 6 Bosses Lili on muutaman metrin päässä, 3 sisällä, 2 LDs Magis Best, jota seuraa 3 Lolo Lee, tämän takana 4 Golda Paris ja porukassa mukana vielä 5 Milstones Vivid viimeistä kertaa takasuoraan ja Ranch Kelly vain pidentää askelta, johtaa 10 metrillä. Etumatkaa tulee koko ajan lisää ja viides puolikassa mennään aikaan 12.5. Tässähän ollaan murskaamassa Suomen ennätystä oikein lekalla, kun viimeistä 500 metriä käynnistyy ja 1 Ranch Kelly parkaraa maisemiin. 2 LDs Magis Best on kuitenkin hyvässä kirissä, on kuitenkin vajat 20 metriä takana. 6 Bosses Lili on kolmantena, 4. 3 Low Low Lee ja 300 metriä matkaa maaliin etumatka. Numero 1 Ranch Kelly, numero 2 LDs Magis Best on runsaat 10 metriä. 200 metriä matkaa maaliin ja 1 Ranch Kelly johtaa, on tehnyt tästä soolojuoksun, on ylivoimainen. Tamma tähteen Suomen ennätyskokeeseen ja Suomen ennätys tulee takuulla. 2 LDs Magis Best on kakkosena, kaukaa takaa kiri, kolmanneksi 5 Milstones Vivid. Tämä on näytös, 1 Ranch Kelly ja Hannu Torvinen. Viimeinen puolikas 12.0 ja esittelyyn on nyt aikaa 10 minuuttia.
neljännen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 1 Ranch Kelly uudella Suomen ennätystuloksella 14-0. Hannu Torvinen, millainen esitys tänään oli kuskisilmin Ranch Kellyllä? No jotenkin totta kai siis hieno esitys kaikin puolin, että ei sitä voi moittia, mutta se tavallaan vielä, että se menee vähän niin kuin puoli vahingossa tavallaan, että se ei tavallaan joutunut missään kohtaa niin kuin tiukille ja tosiaan, että ei tarvinnut vetää mitään korvia eikä lappuja, että se on kyllä tavallaan aika hieno hevonen, että se kyllä jaksaa hienosti mennä. No miltä tuntuu? Uusi Suomen ennätys tuloksella 14-0. No joo, totta kai hienoa, että mä sain mun mielestä neljännen Suomen ennätyksen, että ne on kovia juttuja, että niitä kuitenkin harvoin sitten tulee ja tällä vielä 4 kertaa, niin se on niin kuin yläkertoo hevosesta, että on ihan älyttömän hieno hevonen, että ansaittu 4. Suomen ennätys. No, millaisia ajatuksia herättää tällä hetkellä? Tietysti Kutsuhanen ei ole ilmeisestikään vielä tullut, mutta mitä ajatuksia herättää Kymi Grand Prix-niminen kilpailu? No joo, totta kai, että se on tosi kova kilpailu ja näin, että sitten Anne tekee tietenkin lopulliset päätökset ja mietitään, että mikä on tavallaan se, että mihin mennään, mutta totta kai se Suurhollolla tavallaan on varmaan se kuitenkin se isoin tähtäin ja sitten hevonen pääsee jossakin vaiheessa mammalomalle, että se on sen tosiaankin ansainnut ja tota, näin, että se on kyllä ollut makea hevonen ja toivotaan, että pysyy vielä nyt hetken aikaa terveenä ja kaikki menee hyvin, niin saa sitten viettää eläkepäiviä. Onko tämä tähän asti sen urasi niin sanottu elämän hevonen, mitä olet päässyt ajamaan? No on varmasti joo, että kyllä totta kai, että kaikki just Ranskan reissu ja kaikki niin varmasti jää sitten mieleen pitkiksi ajoiksi, että totta kai mahtava hevonen päästä ajamaan ja tota, toivotaan tosiaan, niin kuin sanoin, että pysyy vielä hetken aikaa terveenä ja kaikki menee hyvin, niin kyllä joku lähtö voitetaan vielä. Onnittelut voitosta sekä Suomen ennätyksestä. Kiitos paljon. Etusuoralla esittäytymän saapuu neljännen lähdön upea voittaja. Kyseessä Toto 64 pelin avauskohde Tamma Tähti. Suomen ennätyskoe ja sen nimensä vei numero 1 Ranch Kelly. Sen on kasvattanut Katri Rantala, omistaa Kelly's Team Mänty Harjulta. Anne Luttinen valmentaa, Heidi Konga hoitaa ja Hannu Torvinen ohjasti voiton uudella lämminveristen tammojen yli 3000 metrin Suomen ennätysajalla 14.0. Kyseessä myös absoluuttinen Suomen ennätys. Edellinen oli Ypeä Hieraimin 15.1 Forssassa viime keväältä. Eli absoluuttinen Suomen ennätys numero 1 Ranch Kelly 14.0 yli 3000 metrin autolähetyksellä. Ranch Kellyllä entuudestaan jo 1600 metrin yli 2000 metrin autolähetysten Suomen ennätykset sekä myös volttilähetyksellä yli 2500 metrin sekä 3000 metrin Suomen ennätyksen, joten varsinainen Suomen ennätyskone on tämä Ranch Kelly, 11-vuotias Super Tamma, viime vuoden hevonen, Suomen mestari sekä Suurhollolla voittaja. Oikein lämpimät onnittelut ja voittajaa onnittelemassa Heppa-järjestelmän kehittäjät.
tulee edistys neljänteen lähtöön kuuluu yksi Ranch Kelly, 2 Eldis Maggie's Best, 5 Millstones Vivid, 1-2-5, tulee edistys lähdössä 4. Tässä Ranch Kelly vielä etu suoralla esittäytymässä. Vielä kerran onnea.